Ja mä otan Disco Elysium. Näin se menee. Näin se vaan menee. Niin me saadaan tää kuva tähän, koska Opsi ei kerkeä mukaan näissä kohta mä vaihan pelikuvan taas. Se on tää päivä kuule tällaista, kun tulee jatkuvasti jotain huijariviestejä ja kaikkea, niin vaikka itsekin on sille kohtalaisen valveutunut ihminen, niin siitä huolimatta joutuu vähän. Ja sit kun ne sattuu, tulee aina sellaisen tosi sopivaan aikaan. Mä muistan, kun mä tilasin itselle oliko kesä- vai talvirenkaat. Ja kukahan se rahtifirma oli, joka ne toi sitten? Anyways. Ja niissä sitten hetken aikaa kesti. Ja mä sitten voi vitun kissa. Kissa, älä viit. Niissä hetken aikaa kesti. Ja sitten tuli sähköpostia tältä kyseiseltä rahtifirmalta. Että hei, sulla on paketti. Tai niinku tilaus. Että klikkaa tätä. Ja mä olin silleen niinku, tää nyt ei ihan näytä, tiiätsä niinku. Legitiltä tää sähköposti. Ei se sit ollutkaan, enkä klikannut mitään. Mut just tavallaan tuo, että jos jopa minä, joka on kohtuu valveutunut ihminen, joutuu miettimään näissä, että hei, mitä helvettiä. Niin sit joku joka ei niinkään ehkä tiedä, niin helposti klikkaa tollasia juttuja. Mut hei, kuulkaas, tervetuloa seuraamaan. Nyt mä vaihtan pelikuva. Enkö voikin? Yes. Näin se löytyy. Tervetuloa seuraamaan Disco Elysium Final Cuttia. Me ollaan aikanaan pelattu tätä ja me ollaan aikanaan nauhoitettu tätä YouTubeen myös, mutta nyt teen tän uudestaan, koska tosiaan tuli versio pihalle, Final Cut, mikä tarkoittaa sitä, että kaikki dialogi on puhuttua, täysin puhuttua. Tää alun perin oli silleen, että jokainen hahmo puhui niin kuin oman alkulaininsa, jotta saat käsityksen, miltä kyseinen hahmo kuulostaa, ja sen jälkeen sitten oli wall of text, mitä piti lukea. Peli menestyi. Studio sai hitosti rahaa, ja ne pisti ne rahat tähän peliin, ja menivät studioon ja N-näyttelivät, ei ne vaan, siis N-näyttelijät, hoiti noin lainit loppuun. Mun mielestä erittäin erinomaista työskentelyä. Ehdottomasti Tiikeri kannattaa, jos vähänkään kiinnostaa, niin skipata saman tien. Jartsa, älä viitsi. OPS:llä kesti hetki tunnistaa. Mut joo, kaikki pitäisi olla mun mielestä ok, sillä continue löytyy, mutta on silti new game. Ja. Ollaanko me tinker? Tässä on continue. Sensitive. Motoriksit. Mun mielestä me oltiin kyllä... Minkä takia tinker on continuessa? Mä otan kyllä create your own. Tämähän täällä oli. Me todennäköisesti lähdetään vähän tällaisella sensitive-kaverilla. Kun se on vaan tosta tolleen noin, että niinku valitse eteenpäin. 1, 4, 2, joo. Ja. Intelligenssi. Okei, ensinnäkin me laitetaan psyykkeeseen. Meillä on täynnä. Ollaanko me hirveän älykkäät? Kun mä mietin, että me viimeksi taidettiin olla vähän silleen niinku intelligence... vitun kissa. Psyyke edellä. Ja sitten oli intelligenssi, ja sitten oli fysiikka ja motoriikka. Ne oli aivan perseestä. Mä mietin, että jos me pikkasen... Mä haluan ensinnäkin tonne ehkä 5. Fysiikkahan meillä on superhuono, mutta mua vähän kiinnostaa, jos tuo motoriksi. Jos olisi 2523. Miltä tällainen kuulostaisi? Pelkkää inttiä psykoa. Ja se olisi kyllä yksi vaihtoehto. Mutta mä haluaisin ehkä vähän motoriikkaa. Taas kun tässä on nyt vähän se, että kun tavallaan tietää mitä on tulossa, niin on sillä tavalla ehkä ihan kätevä. Että, mutta en mä tiedä, haluanko mä olla ihan täysin typerä, koska mä oon tosielämässä typerä, niin olisi hirveän kiva olla niin kuin videopelissä silleen kohtalaisen. Psyykkeen mä haluan kyllä, mä haluan olla tosi sensitiivinen ja emotionaalinen. Tunneälykäs ihminen. Fysiikalla ei tehdä mitään, 2 riittää, ei kuolla ihan heti, koska eikö fysiikka ole kuitenkin heltti, eikö? Ja me ollaan kuoltu siis kattolamppuun ja me ollaan kuoltu, kun me ollaan yritetty tönästä ovea auki. Vai pitäisikö me laittaa näin päin? Averak ei. Koska me ollaan kuitenkin aika järeä tyyppi.
Ei, älä nyt lähde, älä lähde. Stealth Archer, tässäkin. Stealth Archer. Mä uskon mä lähden tällä. Tää hahmon ulkonäköön kyllä tää olisi loogisempi. Koska tää on kuitenkin aika riskin-näköinen kaveri. Mut sit vähän kömpelön näköinen kaveri. Mutta me rikotaan stereotypiat, joten me lähdetään tällä. 2 intelligenssi tai intellekti, 5 saikki, 2 fysiikka ja 3 motoriksi. Mut jos on oikeesti typerä vaikka pelissä olla 5, niin en tiedä kyllä siitä. En tiedä siitä kyllä. Huge petti, mutta en ole välttämättä koko iltaa. Mikä olisi betti? Mä otan next tähän. Tällä mennään. Tää on mun mielestä helvetin hyvä. Ja. Täältä me saatiinko me 2 pointsia vai miten? Miten tää menikään? Ja ehdottomasti, vai onko tää nostaa 1? Joo, tää nostaa 1 meille 6. Niin mä mietin, pitäisikö meidän itse asiassa tämän kautta laittaa tää signature-skilli tohon enduranceen. Se, että me saadaan oikeasti sitä kautta niinku fysiikkaan 3. Tai siis helttiin 3. Inland Empire on ihan pakko olla. Se on meidän niinku... Se on meidän meta. Pelkkää fysiikkaa ja motoriikkaa, kun on berserkki. Kun se on yleensä ehkä sellainen, mitä mä tekisin, niin mä haluan nyt pikkasen rikkoa. Ja kun me viimeksi pelattiin nimenomaan niinku psyykkistä hahmoa, tällaista tunteikasta hahmoa, niin se vaikutti tosi kivalta. Tosi kivalta. Niin. Täällä kuitenkin löytyy tällaisia mun mielestä kivoja juttuja. Empatiaa ja auktoriteettia ja Esprit de Corps. Eikö tää ollut, että sä niinku ymmärrät poliisikieltä? Siellä on kaikkea tällaista, pystyy lukemaan hahmoa hyvin. Encyclopedia oli mun mielestä tosi kätsy. Se puuttuu aina peliin, se kertoo sulle asioita, jos sä et tiedä jotain. Sieltä yhtäkkiä Encyclopedia hyökkäsi sille, että hei, tää muuten tarkoittaa tätä ja tätä. Motoriikassa... Joo... Ready aim fire. See here and smell everything. Let no detail go. Niin kuin hyvällä poliisilla pitää olla perceptioni kyllä. Mitä kissa? Mikä juttu? Sä oot syönyt nyt kyllä. Älä viiti kyllä pörnöttää siinä. Älä viiti pörnöttää. Mikä on tilanne? Spoilerista bänniä. Visual calculus on kätevä ihan storin kannalta. Eli se on siellä. Joo, ei mielellään hirveästi sellaista backseatia. Reconstruct crime scenes, make laws, physics for work for the law. Joo, ja nyt kun mä katson, niin mä muistan, että meillä taisi viimeksi olla kyllä nimenomaan se, että motoriikan sijasta meillä oli, olisiko ollut 3522. Mutta tehdään näin päin. Ja mä uskon, että pärjätäänkö mä kahdella endurancella? Vai pitäisikö mä heittää tähän tää 3? Ei oo ei oo mitään komentoa. Vois laittaa kyllä jonkun sellaisen takapenkkijutun. Eikä mitään pahaa, Kyllä mä teen sen. Mä heitän siihen signature, se nousee 3. Kun mä en yhtään muista, miten levelaus tässä toimii. Saatiinko mä aina 1 piste tänne jonnekin? Encyclopedia 6 oli kyllä voin kuvitella, kun se huusi mulla 3 tyyliin. Niin joo, mä uskon, me mennään tällä. Hei, tervetuloa seuraamaan Disco Elysium Final Cut. Se on se juttu. Kissa, älä röbelöi siellä muuttolaatikossa. Maailman seksikkäin kertojaan. Hei, lopeta nyt! Mitä sä meinaat? Kaveri on pahvilaatikossa, vaan niinku raapii tuolla tolleen niinku boksia. Ei hiljene koskaan. Never quiet. Joo, tää tulee bänniä suoraan vaan. There is nothing. Only warm primordial blackness. Siis jos puhutaan niinku seksikkäästä äänestä. Conscious fermentini. No larger than a single. Kostille kanssa terminus, hei. Oikein mukavaa se. You don't have to do anything anymore.
Never ever. Ja eikö siis ensimmäinen game overihan tulee tässä? Niin. Simply keep on non-existing. Peli ei koskaan ala ja tulee game over. Mun mielestä 5/5. Never ever ever, baby. Eikö se vielä sit tullutkaan? Okei. Okay. An inordinate amount of time passes. It is utterly void of struggle. No ex-wives are contained within it. What was that about ex something? Onko meillä ollut vaimokin? An awareness creeps up on you. A mass lies hidden in your dead angle, soaking in some lurid acidic sauce. It's bloated and shameful, a ball of meat surrounding you. This is a terrible line of questioning, and it will only lead to more awareness of the meat thing. Vois vaan hyväksyä kaiken. Siis mä käyn tätä keskustelua joka aamu, kun mä herään. Joo, tää on puhuttu. Tähän alku oli mun mielestä kans puhuttu, mutta ja aina kun tapasin jonkun hahmoni tyyliin 2-3 ekaa sen lain, niin oli puhuttu, mutta sen jälkeen sitten tuli iso seinä tekstiä, mitä piti itse lukea. Niin, silleen ihan kiva, että nyt on kaikki puhuttu. Mut joo, tää on se dialogi, mitä mä käyn joka aamu itteni kanssa, ennen kuin mä herään. Minuuttia ennen 9 töihin. Ex-love, ex-tenderness. It is foolish of you to resurface to the loss. Not after all the damage you've suffered to get here. Some of it irreversible. Stay. Sail with me through the abyss of pelagic zone. No, I want to get off now. I like pain and burning light and wanting things from people who don't want to give them to me. Miten tääkin kuulostaa jotenkin niin pelottavan tutulta. Do you really? Of course not, I want to sail the inky blackness until forever ends. I do, let me off. You wouldn't like it if I told you what was back there. Why'd you think you had to bludgeon yourself into oblivion? Or did you not sense yourself marinating? Poured so much on yourself, got a bit carried away, did we, chef? Fear and apprehension. You should ask what's out there first. Ihan vitun seksikäs ääni tuolla Inland Empirella, koska siis näissä ei ollut puhetta viimeksi. Ihan törkeen hyvä ääni tällä, mitä helvettiä. Joo, eli sieltä tuli tosiaan Inland Empirella joku tsekki, easy. Eli tarvi 8, meillä on 11, niin me saatiin. Inland Empire on tavallaan sellainen, ei se nyt ehkä mielikuvitus oo. Ei se ehkä niinku mielikuvitus oo, mutta kuitenkin tavallaan sellainen, että mitä isompi Inland Empire, niin me pystytään keskustelemaan, käymään dialogia ympäristön kanssa, myös sellaisten kanssa, millä ei normaalisti ehkä pystyisi. Tell me what's waiting for me. There's this giant ball there. And evil apes. And the evil apes are juking it out on the ball. You're one of them. It's basically all just evil apes juking it out on a giant ball. How big is the ball? You can't even make out it's a ball when you're joking it out. It's that large. Tulee tekstiä yhtä paljon kuin replikas, mutta ei vaan tarvitse tällä kertaa lukea. Puhu joku jazzlaula tai jotain, varmaan äänikontrolli sille, että kykenee tekemään tuota ääntä ilman kurkun tuhoutumista. Jep. How small are the apes? Infinitesimally small. And this ducking it out, I keep hearing about. What's that? Vying for resources. It's just a stupid expression you picked up somewhere. The part of the presentation you want to take home with you is this. You have to beat the other evil apes in the face, or you lose.
That sounds like something I would like to do. Let's go. Mua vähän pelottaa nää, koska siis tästä tosiaan voi tulla ensimmäinen game over. Se, että jos sä vaan luovutat, etkä halua herätä, niin se on niinku ensimmäinen kuolema. Somewhere in the saw, bloated man meet around you. A sensation. Mä tikkaan tästä Reptilian Brainia äänestä kyllä. Like a fly to the ointment, your conscience sticks to it. The limbed and headed machine of pain and undignified suffering is firing up again. It wants to walk the desert, hurting, longing, dancing to disco music. Skillit on paras ääni tässä pelissä. Joo, niitähän alun perin ei ollut. Niitähän alun perin ollut ollenkaan. Niin ekaa kertaa kuulin itekin tuo. Mä testasin siis vanhaa tallennusta silleen ihan niinku, otin Kimin kanssa keskustelua ja hän puhui kaiken ja mä olin silleen, että oh shit, tää tulee olemaan kyllä kova. Dancing to disco music. You can take it. You're a champion. Yeah, let's go. Volition. Mikä oli Volition? Se oli medium, päästiin läpi siitä kuitenkin. Mother help me, there's a head attached to my neck and I'm in it. I changed my mind, take me back to the formless, disembodied nothing. No, I am not scared, I'm a champion. The stench of liquor rises from your mouth, and with it, an ungodly headache. Okay, I'm a bit scared now, let's go back to the dark. Who am I? What sort of creature does this to their own mouth? A fiery streak penetrates your skull, trying to force your eyes open. It's a sound, a clarion call from hell. Open your eyes. Kognitiivinen prosessi. Okei. Moraali ja se energialla nouset sängystä joka aamu. Se ei ole hirveän vahva mulla eikä tälläkään miehellä. Ja valitettavasti. Tuolta se kuulostaa se liskoaivo, kyllä. That's us. Miten tää toimii? Right-clickilla oli, että saatiin tää, jos me laitetaan ajatuksia ja onko se vaan klikata jotain juttua? Magnum-sized bottle of a Commodore Red is empty. Looks like someone tore out the tape while the song was playing. This reel-to-reel tape player is still on, rolling empty. Sieltä löytyy kenkä. Green shoe, left foot. Ja eikö täältä päästy itemeen? Joo, meillä on nyt jopa... Siis onhan se nyt komea mies. Pieni darra, ei paha, mutta mä uskon me selvitään tästä jollain tapaa. Kratille kanssa oikein hyvä ilta. Eikö tästä saanut jotain? This green crocodile leather shoe has high heel and chrome embellishments. It fits your left foot perfectly. Now all that remains is to find the other shoe. Ja eikö näissäkin ollut? Ei nyt varmasti vielä, mutta niin saa kaikkia statsibonuksia. Oliko tässä joku sellainen nappi? Tabi. Joo, tabilla sai ne highlightattu kaikki. Point of interest. Toi housut jalas, ei paha. Golden brown trousers are flare cut. Normal bell button trousers would be boot cut, but these are far from normal. They are someone's piss-soaked, cum-stained party pants. Not so good. Severe Fire -1, koska ne on sen verran tiukat. Eli keltainen on tosiaan, niin näkeekö sen täältä? Joo. Kaikki motoriikkajutut on keltaisia. Onko meillä level up mukaan? Ei vielä, okei. Punaiset on fysiikkajuttuja, siniset on psyykejuttuja, tai liilat, ja sitten tuosta vaaleansiniset on intellect-juttu. Eli näistä jutuista saa aina bonareita. You hear a jingle. Keys are clinking in the pocket of your flare-cut pants. Ja sitten justiin kun lyötiin housut jalkaan, niin meidän perception, mikä meillä nyt on 3, niin just nimenomaan kuulee sieltä, että sulla on avaimet taskussa. Fish them out. It says whirling in rags on the aluminium key ring. There is a single key on the ring.
the number 1 is etched on it. It should open the door. Ihan helvetin siisti sound kyllä tuolla. Hyvää työtä. Hyvää työtä me. Takkia niska. Mitä paitaa tonne alle ei tietenkään tarvi. Se on ihan hyvä. Siellä meidän kravaatti. Sekin täytyy ottaa. Mitä sanoo meidän jacketista? Looks like someone skinned this blazer off some long existing disco animal. It has an enigmatic white rectangle on the back and right sleeve. Eli sieltä löytyy ja sieltä löytyy. Esprit de Corps. Halogen watermark. Eli meidän tuo poliisi. Eikö tää ole just sellainen niin kuin poliisi? Miten hyvin me tiedetään niin kuin virkakieltä ja kaikkea sellaista, niin se nousee. Tästä oli joku Tight around the crotch. Electrochemistry nousee, okei. Okay. Ei huono, ei huono. Ja näissä ei ollut vielä mitään, me tarvitaan se toinen. This fan has 2 chain pull switches. One ends in a tiny fan, the other in a light bulb. A truly horrific necktie has somehow attached itself to one of the blades. Truly horrific necktie. Tuohan tosiaan niin näiden kaupasta saa ton kravaatin tilattu, mutta tekis vähän meillä kyllä ehkä tilata, laitettiin Discordissa sen. Olisi kiva, eihän sitä koskaan tuu krakaa pidettyä, mutta ehkä sitä pitäisi, jos se olisi hieno kraka. Or has it been consigned there as punishment? You feel as though this creature is your friend and wants to reattach itself to your neck so that you may continue your adventures together in this strange world. Saadaanko me 42%, että onnistuuko Savoir Fire? Pull the fan, pull the light pump, pulppi. Tässähän täytyy tietää se, että jos me sytytään valo, niin se valo on niin kirkas, että se sokaisee meidät. Ja mun mielestä me menetetään siinä 1 heltti. Vai onko se jopa siis game over? Koska mä muistan, että me aloitettiin 2 heltillä, eli 2 enduransella. Ja se sokaisi meidät ja me ruvettiin kokemaan ahdistusta ja meidän sydän rupesi kiihtymään ja mun kroppa petti ja me kuoltiin. Koska näin voi käydä. Mut jos me pysäytään The blades come squeaking to a halt. It should be easier to reach the tie now. Kai nyt siinä on paremmat. 83% plus 3 fan is turned off. Voidaan silti epäonnistua. You swoop up and catch the tie. Let's go. Snap. It's released from the blade. Kissa, mitä Warning, sä teet? warning. The necktie is no longer contained. Senkin laatikkokissa. What you have in your hand is a fantastically colorful tie with 4 or 5 different patterns. The knot reminds you of a noose. Eli me saatiin meidän kraka. Inland Empire. The necktie is adorned with a garish pattern. It's disturbingly vivid. Somehow you feel as if it would be wrong ever to take it off. It's your friend now. You will betray it if you change it to some boring scarf. Eli tää on meidän sympaattinen. Joo, siis Move muistutti vähän kyllä tällaista. En uskaltanut myöskään sytyttää valoja kämpässä ennen iltaa. Miten voi käydä edes mielessä herää näin isossa darrassa olla menettä suihkuun ennen pukeutumista, jep. Ja vielä siis tää pukeutumisjärjestys mun mielestä 5/5. Eka toinen kenkä jalkaa, sit housut, sitten takki, kravaatti, missä on alupaita. Ei mitään haju. Ei mitään haju. Se on tuo right-klikki on sama ilmeisesti, joo. Joo, kyllä. Sen tulee tässä ajatus rinkula myös. Musta tuntuu, että mä en vielä Bottles in the path of wine, beer and sweet liquors. Hyvät miksapit ollut. Ja kuten näkee, niin me ei tiedetä vielä, miltä me näytetään. Ja tässähän tulee sellainen mielenkiintoinen keskustelu itsemme kanssa. Conceptualization. A real statement to wear. -1 suggestioni. Unsavory odor. Ei vissiin tuoksu hyvältä. Mutta mä en tiedä, halutaanko me vielä kurkata peiliin. A mirror hangs above a bent and broken sink. In a fierce discharge of masculine energy, someone has ripped half the faucet off. Hot water sprays from the base and steam comes Mitä sä in. teet siellä laatikossa? You cannot see Mä kaadan yourself. sen.
just the outline of a man. Noin. Suddenly, you realize you have no memory of the face that awaits you there, underneath the soft vapor. Really? Nothing? Really, all recollection of the person you are, the people in your life, and even the world you're in has drowned in a sea of blood alcohol. This was no mere night of drinking. It was a deluge of world-ending proportions. Uskallanko mä vielä wipe the mirror? As you slowly reach your hand towards the surface of the mirror. Vasta melkein pelin lopussa tässä. Missasin kaikki tämän kravaatin dialogit. Ei! Siitä tulee hyvää keskustelua. Hyvää keskustelua sen kanssa, kyllä. Abort. You clearly have not thought this through. You won't like what you see there. And you will never unbecome it. Siis tää on mullakin. Tääkin edelleen. Hei, nyt sinä. Lopetat sen nyt sen perseilyn siellä pahvilatiossa. Ei oo mikään järki tollanen häröily siellä kissa. Niin. Loppuu se häröily. Kyllä tuo on nyt häröily. Joka aamu kanssa aina mietin, että uskaltaako sitä katsoa itseänsä peilistä. Sisäinen suojeluvaisto aina pysäyttää, mutta kun mä oon lähestymässä peiliin, älä tee sitä. Sä et pääse yli siitä. Maybe I should touch it first. Make sure there's nothing wrong with my face. Yeah, there is definitely something wrong with it. What the fuck? How bad could it be? What's wrong? Where to even begin? There is the bloatedness, then the swollenness. It's like there's an upholstery of alcohol underneath your skin. I'm sorry. Halutaanko me tehdä tätä vielä? Mä mietin, onko tässä mitään väliä siis, jos me tehdään tää myöhemmin? Bet you are. Your nose feels like a small balloon. Herra jästä. Stepsukka päräyttäisi, että kuule 5 kuukautta Prime-rakkautta. Iso kiitos, arvostan suuresti. Pidähän pussi päässä. Heips, mitäs siinä? Niin kuinka vapauttavaa olisi kuule olla tietämättä yhtään, että miltä näyttää. Ei tarvitsisi kuule stressailla mitään. Tässäkin tälleen striimates koko ajan mua häiritsee se, että kun mä puhun, niin mun kaksoisleuka hölskyy vaan. Se on jatkuva sellainen, mikä on niin kuin läsnä. Sen takia mulla on tänne mikrofoni, minkä mä laitan tohon. Niin kukaan ei huomaa mun kaksoisleukaa. Vaikka se on siis olemassa siellä. Ei sentään, mutta kyllä se aina välillä. Se on aina välillä, kun on vähän itsetietoinen näistä huonolla tapaa. Niin. Häiritsee kovasti kyllä. At least my tongue is okay. Touch your tongue. It's not. Kissa, miksi sä menet kaappiin nyt? Lopeta. Mikä juttu? Joo, aina pitää olla kamera ylhäällä. Mun pitäisi saada tohon vielä niinku korkeammaksi. Sen takia mä monesti oon vähän tälleen kyyryssä, että se antaa se yläperspektiivi vähän. Mutta joo, ne on näitä. I'm scared I want to stop doing this. Wipe the mirror, tehdään tää. Behold. Behold. You have no idea who this thing is, do you? Dear Lord, help me. What is this? Mut jälleen kerran mä haluan luottaa kyllä itseeni. Of course I do. It's some sort of superstar. I think I'm a superstar. It appears you're also dead. What? There's clearly rigor mortis on your face. Aha. Oh wait, is that an expression? Are you trying to make an expression with that face? Why? I'm not making it. The face is making itself. Please stop. It's horrible. Come on. You're scaring yourself. Älä nyt on ilkeä mulle. Okei, mä yritän lopettaa. Oh my god. You can't stop. It's like it's not even voluntary anymore. You have worn that grin into your face and now it won't come off. Yep. What does it even mean? What is the emotion you're trying to convey? Superstardom. I think it's supposed to mean suggestive. Mä en edelleenkään osaa lausuta. Onko se suggestive tai kuva? Miten tää lausutaan? Mulla tulee vain digestive mieleen se keksi tosta. I'm afraid it's meant for the ladies. Insinuating that I'm vaguely mitä? Siis sympaattinen. Miksi mä en osaan lausua näitä hienoja sanoja? I think I'm sort of pulling it off too. I'm sad has been kind of way.
There's some chance. Musta tuntuu expression of pain. Mä lähden tällä 4 It liikkeelle. might have been 10 years ago. It's little more than a cadaverous spasm now. Sanon oikealla. Ai, let's go. Okei, meillä on aika huonot prosentit. Encyclopedia. Dig deep into your mind to locate the source of the expression. 8% ei lähetä siihen kyllä. Electrochemistry 3. Attempt to stop the expression from happening. Ehkä me, toistaiseksi jätetään. Mutta hei, saatiin meidän, mun mielestä siis ihan karismaattinen, mukavan näköinen mies. Mukavan näköinen mies kyllä. Oliko tässä mitään sellaista ei tainnut olla, että sä saat niinku kameraa liikutettua? The window stands broken in its frame. Cold wind blows in. Visual calculus, helppo 5-8. Assess the damage. What do you mean, assess the damage? What the How would fuck? you do that? Mikä What are you even trying to do? Mitä tää nyt? Look out. The morning light hurts your eyes. It's hazy, but you see the Siis tällainen ocean, partatyyli just some pitää olla. water-worn buildings. Mulla olisi jos kasvaisi, niin mä pitäisin tollasta ehdottomasti. Tää oli ihan täys farssi. Me ei saatu hoidettua sitä. Eli meidän täytyy toinen kenkä löytää tosiaan jostain vielä. Hello. Mistä me päästiin tonne parvekkeelle? Muistaakseni ehkä jostain tää auto? Joo. There's something on the table. Mitä nää? Reaalia, 0,40 reaalia. Käydään partsilla pyörähtämässä. Joo, tuo peili oli mun mielestä vähän ilkeä meillä. Se oli pikkasen ilkeä. Mä siis ehdottomasti, jos nyt joku siellä katsoo tätä peliä on pikkasen kiinnostunut tästä, niin mä oikeasti suosittelen testaamaan, koska tää ei yhtään ole sen genren peli, mitä mä normaalisti pelaan, mutta mä niin paljon hyvää tästä kuulin, että mä päätin itse koittaa. Ja se, mitä mä oon itse tätä pelannut, tää on aivan vittuun hyvä kyllä niin kuin kaiken kaikkiaan. The smell of the sea makes you dizzy. Tosi hyvää kirjoitusta ja mielenkiintoisen oloinen tää story, mikä kans lähtee tästä käyntiin. A gust of briny wind washes over you. Kato, meidän toinen kenkä on täällä. Let's go. Kato, meillä on shoes. They may have lost some of their luster over the years, but these green crocodile leather shoes fit you perfectly. Eli komposure +1, meidän ryhti paranee heti, kuule awesome watchtower heels, mutta Savior Fair -1, koska ne on naurettavan korkeat ne korot. Mun mielestä ne ei ole niin hirveän korkeat kuitenkin. Siis kissa, voit sä nyt lopettaa oikeesti? Jos ei se raavi kaappien, se raapii laatikkoa, ja sit jos se menee tuolla laatikkoon, niin se raapii sitä sisältäpäin, se raapii koko ajan jotain. Kissa, voitko lopettaa nyt oikeesti? Mä rupean hävettää sun puolesta. Uskomaton tilanne. There they both are. Two identical shoes. Both copiously green and indiscriminately snakeskin. Reunited on your feet. How do they fit? Good. They're balanced. Comfy. Nice. Feels like the only good thing about you right now. Truth be told. Vähän ikävästi sanottu, mutta kiitos kuitenkin. Kiitos kuitenkin. Onko tänne saatu? Niin done. Niin, find your other shoe. Nice. Hyvää työtä. Ensimmäinen poliisityö tehty. Me ollaan siis poliisi. Siis raapiminen on vissiin kiva, mutta se lähtee ärsyttävä ääni. Tosi ärsyttävä ääni. Joo, näkee kaikki Niin, totta. Joo, ei me välttämättä tiedetäkään sitä vielä. Sori kaikista. Sori spoilereista. Hello, officer. The young woman raises a cigarette to her lips. Her eyes are brown and her face is speckled with birthmarks. She can't be more than 28. Officer, am I military personnel? No. Niin tässä niin edelleen, niin kuin she seems perplexed by your question. Noita ei vissiin. There's only one solution to this. You're a businessman. Then why did you call me an officer? Mä en lähde tähän mukaan tähän autorityön kuitenkaan, vai lähdenkö?
Chief Executive Officer, right. Ehkä mä heitän ton mieluun. Because you're a police officer, so... Sieltä se tuli. Sieltä se tuli, kuule. Hei, ei ollut niin paha. Ei ollut niin paha. Spoileri. Se oli parin sekunnin spoileri. You're shitting me. God damn right I am policeman, and don't you forget. I'm not. Unless you've been shitting us all this time. All this time? You've been here for 3 days. On official police business, no less. And what business is that? Couldn't say. In truth, so far, mostly drinking. Nyt on paha paikka. Nyt on paha paikka. Voi vaan spoilata. Pännitään tuokin pois täältä kuule. Mitä se antaa? Suggestioni, 42%. Try the expression on her. Let her know you want her physically. Oh my god. Helppo. Varma 4-2. Tällaista joku Merkur lähtee naisten kanssa. Do it. The words have already left your mouth. God damn it. Hello, I want to have fuck with you. Miksi? Älä tee tällaista. Älä tee tällaista. What was that? That's not even how words are used. What did you say? Come on. Say it again. No, I don't want to. En mä uskalla. Mä peruutan tästä tän tilanteen. Come on, man. Freddie, please. One more time. Don't back down now. Say what you said again. Proudly. Älä please kuiski mulle huonoja asioita. Okei. I want to have fuck with you. Goddamn right you did. You crazy asshole, you. What kind of cop are you? Cup of the Apocalypse. Superstar cop. I'm the sorry cop. I'm sorry. I don't know why I say that. You're pretty. I'm sorry. I'm the sorry cop. Tää jotenkin ehkä kuvastaa mua parhaiten, mutta... Mä otan sen. Don't be. It was funny. And anyway, who gives a shit? Who gives a shit about any of it? Näinpä. Klaas, sinä sen sanoit. She appears to genuinely want you to understand it's okay. Kiitos empatia. So what if you can't pull grade A pussy anymore? There are other things in life. More meaningful, more fitting for a man your age. This is Fata Morgana. One thing though. It's gonna suck for you later when you have to interrogate me. We fucked it up. Keskustelut on just hyviä. Ne on just hyviä. And for the record, no, I didn't do it. End. Me ollaan vielä vähän pihalla siitä, että mitä me ollaan täällä tekemässä. Mutta ilmeisesti 3 päivää me ollaan oltu täällä. Just like she left a nice long stub in the ashtray. It's still smoking. Ei päästä tonne minnekään. Voin mennä kuputtelee se ovelle. The door is closed. Try the handle. This door can only be opened with a key or from the inside. Knock. There is no answer. You hear the shower being turned on. Somewhere inside. Okay. A tremendous loneliness comes over you. Everybody in the world is doing something without you. I'm so alone. Beauty, don't abandon me in all this ugliness. Oi. Pitäisikö tehdä niin kuin jokainen mies aina tekee? Swallow the emotion. Eihän se muu auta. Miksi tää tulee niinku miksi tää peilaa mun elämää näin surullisesti? Hei, nyt loppuu tällainen. Loppuu tällainen kyllä. Kyllä mä nielen. The door is closed. Onko mä nokageen? Still no answer. Much harder. En rupea ahistelemaan sitä. Anteeksi kaikille. Mä tuun joskus myöhemmin kolkuttelemaan sen sitten. This is the weekend edition of the satirical newspaper Trombe le... Mikä se oli? Something. Trombe something. Cabinet slots or forget all thoughts. Syötä tunteet lokeille. Peselle kanssa ei tervehdys, hei. Mitäpäs sinne kuuluu?
Tää biisi on 5/5, tää on syöpynyt mieleen. Summer door closed for the winter. Näinhän se menee. This is where the lyrics would be. A big old karaoke mic just waiting for someone to sing into it. The speaker is connected to the radio. The music is seasoned with static. You should totally sing karaoke here, the first chance you get. Your emotions need to be expressed. People need to know your vast, oceanic soul. My soul is immense. Utterly. And it needs to be heard. Through a PA system. Kyllä se näin on. By other people. This goes well with the theory I'm developing, that I'm down on my luck superstar person. What should I sing when it comes to it? You have not yet stumbled on the right lamentation, but it's out there. It'll come to you. You will wreak havoc with it. Don't worry. I was thinking maybe I should sing something happy. Get the people going. No. Don't sing the happy song. It's stupid. Sing the sad song. It's profound. Näin se meni. Me pelattiin... Oltaisko me päästy toiseen päivään? Mä en oo ihan varma. Nakkimies Venelle kanssa tervehdys, ei. Siis on ehdottomasti Halloweenina vois diskomiestä cosplayata kyllä. Olisiko ollut ehkä toiseen päivään tai sitten ensimmäisen päivän lopuilla? You have to find something tragic to sing first, though. Okay. This goes well with the theory, joo. Who is mistakenly identified as a cop for his prominent jawline? Yes, sounds likely. You should probably go on stage and pose for a moment when you're done with this thought. See if it works. Finish out. Päästäänkö mä tänne? This feels right. You belong here. Mä en oo ihan varma, onko ehkä ihmiset sitä samaa mieltä, mutta ihan samaa mieltä. Siikataan nää vielä täältä. Niin arkivaatteena, toki. This water cooler, a large bubble is rising into the surface. The menu has been wiped clean, only the word Monday is written on it. Door is bolted. The sign reads kitchen reserved for personnel until 1300. Soft purr of the electric juicer comes from the kitchen. Someone is working. Oh my god, siellä on A sign reads mess hall served union members. Doors open 1600. Minäpä juttelen sulle. A man in his late 20s stands behind the counter, inspecting a stuffed seabird. As you approach, he gives you a sideways glance. Tehtaan portit, joo, sinne me mentiin ja siellä me kohdattiin sen tyyppi ja me mietittiin hänen rotupuhettaan ja mun mielestä me saatiin sekin päätettyä. Ja. Se oli joko ensimmäisen päivän myöhäinen vaihe tai sit se oli toisen päivän alku. Mä en ihan tarkkaan muista. Joo. That was disdain in his eyes. Even now he is purposely ignoring you. Looks like he's not a fan. I sense you're not a fan of mine. Oh no, you're a hero. A real hero cop. Musta tuntuu, että tässä on ehkä sarkasmia. Could the massive property damage upstairs have anything to do with this? You're being sarcastic. Am I? Or did you ride in, take the body down, solve the murder, and not trash my hostel room? Hello? I'm guessing I didn't do any of those things. Paitsi trashasin sun hotellihuoneen kyllä. You're right, you didn't, and it's only taken you 3 days not to. What have I been doing all the time? Have you seen me around? No, I haven't seen you around. I'm not always here. Looks down again, keeps plucking at the bird. Look at the stuffed bird. A competent work of taxidermy. The white and brown seabird lies among piles of coasters,
and drying mugs. One of its wings broken. The man is trying to mend it. Looks like the bird was ripped off the shield that was used to mount it, most likely on a wall. Something about it makes you feel bitter. What happened to the bird? Look, your buddy is over there. Looks at the door where a man in a bumper jacket is tapping his foot on the floor. Why don't you go and talk to him, okay? What do you mean, my body? He pretends not to hear you, concentrating on the bird instead. Are you the bartender? No, I'm not the bartender. I'm the cafeteria manager. He's very animated all of a sudden. This seems like a touchy subject. What's the difference? Lähdenkö mä hyökkäämään se kimppuun? Tin, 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 tin. I have 3 cafeterias to manage. 3. Ja Karten mun mielestä voi bänniä kyllä kans. Not me. I'm only Hirveet takapenkki jatkuvasti. Where did this Sylvie go? She just, you know. There's something there, and it's not good. That's all you know for now. Okei. Siikataanpa meidän Sing karaoke, se on tärkein tehtävä, mitä me ollaan tällä hetkellä tehty. You need to find sufficiently tragic tape. Then play it on a boombox to memorize the lyrics. Then ask the cafeteria manager to perform. Preferably in the evening. More people at the bar then. Nice. Eli me täytyy joku surullinen laulu löytää jostain. Ja käydä luikauttamassa se pömpelistä. Mene juttele hänelle. Mulla on vähän ikävä tätä miestä kyllä. A bespectacled man in an orange bomber jacket is tapping his foot on the floor. Looks like he's waiting for someone. As you approach, he narrows his eyes and extends his hand in greeting. If an assault were launched on this building right now, if the windows came crashing down and the whole world descended upon you, this man would hurl himself in death's way to save you. You are sure of this, but why? Shake his hand. Vai onko tää mun itteni kanssa keskustelu? Hold on. Who is he to me? He is your half-brother. What the? Shake his hand. Hello. I'm Kim Kitsuragi, Lieutenant, Prison 57. You must be from the 41st. Kuule jykevä ote vielä, kun You realize he's waiting for your name. Mikä meidän nimi on? Skämmäsin itseni ja ostin Dakapo, koska oli lappu, missä luki joulusuklat -30. En ole ihan varma, oliko tämä alennuksessa, mutta samassa konvehtihyllyssä oli kuitenkin. Siis Dakapot on aivan helvetin hyviä. Mä tiedän, että se jakaa mielipiteitä. Se on vähän sellainen kyseenalainen maku, mutta varsinkin kahvin kanssa niin Dakapo on aivan törkeen hyvää. Se on melkein paras kahvisuklaa, mitä löytyy. Tai siis kahvin kanssa syötävä suklaa. Haluaisin kanssa Dakapo, sellaisen paperikääre-laatikon, koska mulla ei enää yhtään joulusuklaa, tai mun rupesi mieli joulusuklaat. This is your chance to come up with a really good name for yourself. Oh my god. Get creative. Niin siis me ei muisteta meidän nimeä. Mikä meillä on? 42%. Invent a name for yourself. Mä en ole varma, tiedänkö mä meidän oikeata nimeä, mutta mä tiedän sen nimen, mikä me ollaan saatu. Tai mitä me tullaan saamaan. Ja mun täytyy sanoa, että mä jopa tykkään siitä. Joten mä en tiedä, haluanko mä ottaa tätä. Toki mä voin koittaa. Ja Bounty on kanssa hyvä, Snickers on kanssa hyvä. Kaikki Ästierin patukoita. Mikä ei ole hyvä patukka? Kyllä proteiinipatukat on kanssa ihan hyviä. Ne on kanssa ihan hyviä. Dathiron. Nyt loppuu tuo Charliesin palvominen täällä. Jeeter on tartuttanut jotain. Mä koitan ottaa ton. Concentration makes you squint your eyes. Your name should be deep gold and orange, like a forest fire looming on the horizon, but mixed with the stench of liquor rising from your breath. You're 2 steps closer to it, but there are still many to go. Siis jotain tästä kirjoituksesta kertoo mun mielestä niin tää, että pelkästään sun nimen miettiminen on jotenkin näin visuaalisesti ja komeasti lyöty esille. It's not yet time.
Okay then. Kimi mietti, mitä helvettiä. It looks like we had a little scheduling error on Sunday. Saturday too, actually. Have you had time to talk to the manager here? You mean him? If you don't mind, we should talk to him again. Ask him for a rundown of the area. Now that I'm here as well. I understand the scene is out back, right? It also wouldn't hurt to assure him the police are finally here. In full force, I mean. Have you mapped out the initial interviews? What interviews? Yes, the police. I am aware of a policeman. I have, yes. I haven't. What interviews? At the 57th, we like to prepare an initial list of persons of interest, and then just skim the surface. Prepare the field, get to know the players. You don't Ei oo need- royalia vielä. Pesä, mä Maybe it's not lupaan into tulee kyllä. district practice. Joo, siis ne on, mä tavallaan tykkään siitä just sen takia, kun ne on niin tuhtein. Ne on niin tuhtein, niitä joutuu oikeasti syödä ja purra ja jäyhää menemään. Ne on myös samalla sitten aika sellaisia riittosia. Mut joo, melkein vaatii kyllä sen veden siihen kylkeen. Muuta niin jää kurkkuun kiinni. Mut hirveän hyvin. Yes, the police. I am aware I'm a policeman. Right. And the interviews? I haven't. Okay. We'll have time for that after we take a look at the coroner's case. Kyllä. Have you removed the dead body from the tree? Dead body? Mm-hmm. I don't like dead bodies. Sure. But did you take it down from the tree? Completely. No. So, the body is still in the tree. I guess. This is the first time you detect a weariness in the lieutenant's voice. It is obvious he would have preferred for the body to no longer be in the tree. Eli me ollaan 3 päivää oltu täällä ryyppäämässä ja siellä on joku ruumis roikkunut tuolla takana puussa. Where it has been hanging for 7 days straight. 7 We päivää, should no go niin. there as soon as we are done talking. What if I told you I'm not really a police officer? How can you be so sure I'm from the police? I was sent here to meet a detective from Precinct 41. You have the insignia of the Citizens Militia on your sleeve and on your back. Joo, totta. I suppose you could be impersonating him. You could have gotten the insignia from the black market or forged it. But for now, I'm going to set those possibilities aside. I'm not from the Inspectorate General. You said insignia. These white rectangles, you mean? Yes, Okay. But they're just white rectangles. they are not just white rectangles. They bear a Rectangles. halogen watermark Rectangles. with the letters Rectangles. RCM and a pattern resembling the street grid of Ravachol West. Okay. I would ask you to step into the headlights of my motor carriage. But again, it's none of my concern. I just need you to do your job. But shouldn't I have a badge or something? Check your pockets. You mean you don't have a badge? It was not on me when I woke up. Toki voidaan feikata, että meillä olisi. I have my badge. I'm a policeman and I have my badge. Kuka epäilee, ettei muka olisi? Losing your identification card is a serious matter. My vehicle has a shortwave. You can use it to report your badge missing. I would advise you to locate it as quickly as possible. But getting the body down should still take precedence. Okay. But I can't remember anything. I can see you drank last night and the night before, and that you are still drunk now. But I have seen officers go through worse. Much Yeah. worse. Okay. If you need something for your headache, there is a general store nearby. But as I said, the dead body should be our #1 concern. What were we supposed to do again? Talk to the manager. Okay, Then we go out back and take the body down. let's roll. After you, officer. Huhhuh. Saatiin questi tän. Hirveesti kuule. Report your badge missing. Joskus käy näin, joskus saattaa virkamerkki hukkaantua. Interview cafeteria manager ja inspect victim's body. Eli se on 7 päivää roikkunut vissi joku ruumis takapihan puusta. Alpha movie kyllä jollekin, että it's not yet time, kun se kysyy nimeä. Aivan. Voisi ottaa kyllä, jos joku joskus kysäsee, että hei, mikä sun nimi on. Ei ole vielä sen aika. Katon ton tosta nopeasti. A Royal Pinball Machine is unplugged. Haluanko jutella hänelle? En vielä, mä juttelen managerille. Oho. Pistettiin poikan kanssa juoksuksi.
The man with the unimpressive beard notices you approaching. He drops the ledger. Mä toivon, että mulla ei ole unimpressive mustaches. Mr. Garth. Right? Garth. Yes. I am Kim Kitsuragi from Precinct 57. This is an inter-district investigation, so joining me from Precinct 41... He looks to you realizing he still doesn't know your name. Harbinger of Ruin. What the... What is golden orange like forest fire but smells like liquor? I'm currently in between... Okei, mä kysyn tuota. Are you kidding me? Kim is about to say something, let him. Mitä mä oon tätä itse pelannut, niin Kim on MVP, joten mä en halua häntä Right. Now, I know it took us a while to arrive at the scene. It also took you a while to call us and report the dead body. It was you who placed the call, yes? No, I only just got here. It was probably Sylvie who called you. She usually works the bar here. I'm only temporarily taking over her duties. Best pal on, siis jokainen meistä kaipaisi ja tarvitsisi oman Kimin rinnalleensa. Do you have her number? As a matter of fact, I do. Looks behind the pile of coasters, finds a slip of paper and hands it to the lieutenant. You said you just got here. From where? Are you a local? What, of Martinez? No, I live in Jamrock. I only sometimes come here to keep an eye on the place. This is just one of the many cafeterias I manage. Mm-hmm. But you still know your way around, yes? In case we need directions. Yes, I know where some things are, but as I said, I don't live here. I just used to work here. And I'm not going to start working here again, if that's what you think. I didn't imply that. Detective. Who? Me? Yes. I have everything. You? Okei, kyllä me kysytään jotain. Yes, he means, do you have questions for me? Miksei tää tykkää Police meistä yhtään tää officer? tyyppi? Eihän se ruumis karkaa sieltä kyllä mihinkään, mutta onhan se vähän ikävää, että siellä on niinku viikon verran ollut hirtetty mies takapihalla. Kukaan ei ottanut alas sitä minnekään. Shenmue 3 papan kannustaa mun elämäänsä. Siis Kim vai Shenmue 3 hallonhakkuu pappa? Siinä on kyllä kova väittely, että kumpi lähtisi mukaan. Where exactly is the body? Behind this building, there's a courtyard. They hoisted him up on a tree there. Okay, and how do we get there then? That's easy. See that door there? First you exit through that. Then to your right, you should see a big hole in the fence. A really big one. You can get to the courtyard through there. No need for the keys. The hole is big enough for the Franco-Nigerian cavalry to fit through. Okay. Does he want you to feel guilty of making that hole? It's implied in his voice. Who killed him? I don't know who killed him. I'm not the police. That's your job. No. Joo, kyllä. Did you kill him? What are you, crazy? Of course I didn't kill him. Siis pitää hei, se oli vaan kysymys. Turha tuohtua tollasesta. Poliiseja, me tehdään poliisityötä. Why did Sylvie go away? She went away because none of your business. This is the second time you avoided the subject. Oh my god, what is your obsession with this Sylvie person? Get over it. Maybe it's he who's obsessed with this Sylvie person. Certainly sounds like it. Joo, that's all. Let's go. Okay. 30 experience, ei huono. Not so fast. You owe me 130 real. Real. No one is saying the multi-pattern necktie you found tied to the ceiling fan can talk. No one. It must be merely imagination. Ja siis tämän takia aina Inland Empire, koska sun kravatti saattaa ruveta keskustelemaan sulle. Let's bail! Time to push the eject button! Sounds like a responsibility! You don't like those! Ja ihan siis nappiääni kyllä tälle krakalle. Mitä helvettiä? No, don't listen to him. It's madness. Just talk. Okei. 28%. Mä luotan tähän täysin. Meillä on ollut hyvä noppakäsi. One moment you're running like the wind.
Then you've suddenly turned around and are giving him the finger, furiously, with both hands. Why? Oh my god. Why did I do this? Why did I have to use both of my hands to flip him off? Why both? Watch out! Joo, siis jos tää on niinku pakko feilaa. Mä en tiedä mitä se tapahtuu, jos ei feilaa. Mut siis tämähän on se kanonen nimenomaan. Kaanon ratkaisu tässä vaiheessa. Ei tuoduttahan se, kyllähän se. Everything goes dark. Continue. Back so soon. So worth it. This did not need to happen. I gave no such command to my body. I had an accident. It was no accident. Those were disco moves from your spinal cord. The spinal cord has yet to reveal itself to you. Its mysteries are unholy mysteries. There's more of you, hidden. I'm so cool. You are way cool. Cooler than the bottom of the sea. Too cool for this world. How's it going out there? Are the tiny apes screaming about money yet? I think the tiny apes have started screaming yes. Did one of these tiny apes have a pale green face? Pale green face. I don't think so. It's a joke, sweetie. I didn't actually think you saw the kind green ape of South Safra in a hostel in Martinez. That would be ridiculous. Voi rouva, mä olen hirveän pahoillani tästä. No, you have sustained a trauma to your lower neck. In addition, you have strained your left trapezius muscle. Pain surges down your back. Mut lähti helttiä pois. No, are you okay? The chair took the brunt of it. Don't worry. Oi. Are you sure, ma'am? Yes. Check on him. Sir, I didn't mean for this to happen. I'm sorry. This has always been a cop-friendly place. The drinks are on the house, okay? There were a lot of drinks on the tab. I still have to charge you for 3 nights and the broken window, though. That's 100 square. Thank you for your cooperation. Don't thank me yet. You still owe me 100 real. Onneksi meillä on 0,14 reaalia. I just can't let you up there. Okay. And for God's sake, watch out for yourself. Tää oli vähän kiusallinen, mutta... By the way, where is home? The address is coming up blank, and this place sure isn't it. Do I even have one? But you've been at this hostel cafeteria for only 3 nights. Where were you before? You had to be somewhere. Marvel Hill. Far away. In time or space? Both. That doesn't sound like somewhere you can stay if you run out of money. The hobo cup. Could I trace the way back somehow to the exact street, the exact number on a building? You can try. Run some addresses in your head when you get the time. Maybe a street or an apartment will appear. Okei. Nice. Kato mukaan, on tunti 4. Mä tän vielä tästä siikaa nopeata. Eli täällä on hirveästi juttu. Onko nämä kaikki siis sellaisia, mitkä tulee avautumaan tässä? Eli tässä on tosiaan tällaisia niin kuin päänsisäisiä asioita, mitä pystyy pohtimaan juttui. Temporary Research bonus +1 Encyclopedia. Factual Memory Returns. Research time 3 tuntia 5 minuuttia. Let's rewind. Let's trace your drunken steps back home. Jump across the raised channel bridge southwest of here. Fall over. Get up. Get off the asphalt in 20 minutes. Shuffle your feet through the courtyard, scaring little children. Go under the great raised motor track.
the 881 until you reach the Le Domaine, Eminien North Shamrock. The streets are frozen this time of year, cracked with ice. Walk down Main to Perdition. There's a side alley there and your footprints in the mud. Joo. Tällä hetkellä me saadaan 3 tällaista niin kuin brainstormia aikaiseksi. Ja onko tässä sitten, että saadaanko me niin kuin +1 kun tää on valmis? Encyclopedia. Bonarina. Solution. Okei, me ei vielä sitä keksitä. Mut joo. Ja questeja tuli myös sitten. Who made the call reporting the crime? Eli se oli Sylvie. Hänelle täytyy soittaa ja pay for the damage. Eli meidän täytyy kerätä tai jotenkin saada 100 kasaan. Meillä on 14 senttiä. Se on mun mielestä ihan ok. Ja tähän loppuu meidän tämänkertainen jakso. Ensi kerran kun pelataan, niin jutellaan hänelle ja me siis pelataan nyt. Me pelataan nyt kyllä lisää, mutta siis ensi kerran kun pelataan, tää on niinku YouTubeen. Hei, rauhoittukaa. Ensi kerran kun pelataan, niin jutellaan tolle ja lähdetään katsomaan, saadaanko me ruumis alas. Kiitoksia, nähdään seuraavassa jaksossa.